Ja tässä vielä sitten nähdään tämä ensimmäinen startti, jossa tämä joukkokolari tapahtui ensimmäisen. Katsokaa tarkkaan, Sete Kiberna on pyörä, lähtee pyörimään ja se vie sitten mennessä useamman muun kuljettajan. Melandri jää pahasti oman pyörän ja Pedrosa pyörän väliin ja loukkaantuu pahiten. Ja Kiberna loukkasi tässä solisluunsa muun muassa. Capirossin vammoista vielä odotetaan tarkempaa tietoa. Malcolm Melandrilla on niskavamma, sen verran tietoa jo saimme, kaula tai oikeastaan kaula vamma, mutta vielä ei ihan tarkkaa tiedetä. Ja uusista startissakin ongelmia tuli Chris Vermeulenin pyörää, joka sammui ja sen jälkeenkin sitten jouduttiin vielä starttaamaan kolmannen kerran tähän kilpailuun. Casey Stoner otti johtopaikan ja Hayden, Hopkins, Rossi ja Kenny Roberts Jr. seurasivat siinä lähituntumassa. Rossi nousi pikkuhiljaa ylöspäin. Ja tässä sitten Nicky Hayden puolestaan joutuu taipumaan. Casey Stoner johti vielä tässä vaiheessa kisaa, mutta Rossi ohitti pian hänetkin. Ja aika aikaakaan, kun sitten Casey Stoner yrittää hieman liikaa ja kaatuu kakkospaikalta. Tässä sitten puolestaan Danny Pedrosa kaatuu. Ja siinä mielessä erikoinen kisa, että vain 11 pyörää ajoi maalin asti. Tässä Toni Elias, joka myöskin kaatoi pyöränsä. Kenny Roberts Jr. nautiskeli pitkästä aikaa kärkiryhmässä siinä. John Hopkinsin kanssa taisteli kolmospaikasta. Tässä sitten puolestaan Colin Edwards tuli ohitse Chris Vermeulenista. Rossi voitti helponoloisesti tämän Barcelonan osakilpailun. Ja Kuro jälleen eroa kiinni M-pisteissä. Eroa siis enää 29 pistettä MM-sarjan johtavaan Nicky Haydeniin.